Minä olen Markku. Olen 43-vuotias ja työskentelen markkinointijohtajana menestyksekkäässä yrityksessä, jossa tuotamme Euroopan myydympiä tehosekoittimia. Minä herään joka aamu suloisen Sirpa-vaimoni vierestä. Sirpa on hyvin säilynyt, nuorekas ja hämmästyttävän kauniin vartalon omaava nainen. Meidän liittomme on kestänyt rikkoutumatta jo 26 vuotta. Meidän taloudessa ei riidellä. Jos erimielisyyksiä tulee, asiat käydään rauhallisesti läpi kahvikupposen äärellä. Minä juon joka aamu vahvan kupillisen itse jaettua laatukahvia markkinoiden hintavimmasta kahvin keittimestä. Minä olen varakas mies. Minulla on vitusti rahaa käyttötililläni. 15-vuotias Christian poikani loistaa koulussa. Lahjon hänen opettajansa suurilla rahamäärillä ja materialla hyvistä arvosanoista. Ikäiseksi Christianilla on paljon enemmän naisia kuin muilla. Isänsä poika. Markku on täydellinen aviomies. Hän kuuntelee, kuntoilee, on hellä ja täydellinen sängyssä. Kyrpäni on kuin hirvellä. Tarkalleen ottaen 25,5 senttimetriä. Naapurini on taloudellisesti paljon huonommassa asemassa kuin minä. Hänellä on 88 vuoden Opel. Minulla on upousi Mersu. En minä koskaan autoani aja, mutta satana vie, on se parempi kuin naapurien. Töissä minulla menee loistavasti. Työkaverini rakastavat minun. Markku, helvetin hyvää duunia viime projektissa. Kiitos. Olen myös pomoni suosikki. Loistoduunia, Markku. Saat hyvä äijä. Hän antaa salaa minulle myös kaksinkertaiset joulubonukset. Minä olen työpaikkani lyömätön vitsiniekka. Jussi, mistä tietää, että hevoset tykkää pizzasta? Ne on aina salamina paikalla. Minä olen sitten kerta kaikkiaan jumalauta onnellinen mies. Pidän huolta kunnostani urheilemalla säännöllisesti. Lenkkeily pitää mielen ja kehon virkeänä. Työpäivän jälkeen hölkkään aina kotiin perheeni luo. Niin kuin aiemmin mainitsin, jos ongelmatilanteita syntyy, niin ratkaistaan rauhallisesti kahvikupposen äärellä. Vai mitä, Sirpa? Christian, tuppa viemään roskat. Saat parikymppi. Sirpa, oi Sirpa, mä tykkään katsoa, kun leivot pullaa. Sä olet kaunis, sä olet kaunis kuin aavikon kukatta. Ja kaikki maailman perhoset yhtensä, vaan sitten tulikin ne. Niin.